sehän päättyy tyylikkäästi 2-1 Kirille. Ja Sami nyt sitten miettii tästä pelistä. Vaikutti lyöntipeli jonkun verran tahmeltaan tulpana. Näytti olevan tiukkaa molemmilla. Kaikki tanssittiin kiinni. Omat mietteesi. No tyypillinen sarja-avaus. Että niinku tietyn näköistä jännitystä on molemmilla joukkueilla. Ja harjoituspeleistä homma muuttuu siinä mielessä, että pisteet on jaossa ja tätä on odotettu. Että semmoista puristusta siellä oli. Ja tarpeeksi tuossa odoteltiin, niin Kiri tuli ja otti. Että kyllä me ei olisi pitänyt tietenkin aikaisemmassa vaiheessa saada pinna 2 siinä, niin se olisi kyllä riittänyt, mutta ei mitään. Tänään hävittiin ja sillä hyvä. Ja olitko sitä mieltä, että tuo lyöntipuoli oli vähän nahkeita tänään? No eikö se molemmilla ollut, että kyllä tässä on juoksulla ei oikeastaan niin kuin juhlittu, eikä kyllä käynyt se, ei ollut hyviä lyöntiäkään, että ei siinä mitään. Niin se ainoakin tuli näpillä. No se. Ylläri semmoisella kylläkin, että. No joo, että kyllähän totuus on se, että jos me Koruselle ja Kerolle 12 tilannetta saadaan, niin kyllä sieltä nyt enemmän kuin 0 juoksua pitäisi saada. Joo, no Kauti tulee näyttämään, kuinka se lähtee sieltä käyntiin. Ei sen enempää tällä kertaa, että pääsette jatkaan hyvinkään, mutta Pete sitten seuraavaksi. Miettii tästä pelistä. Olet jonkun verran huojentuvana näköinen kuin mitä kävit tässä alussa. Olet pikkusen jännittävän olo, mutta nyt näyttää ihan mukavalta. Kuumasti se voitto huojentaa tietenkin. Että no juoksun lyöminen on tässä lajissa kaiken kaikkiaan ehkä se vaikea asia ja meillä oli yhtenä teemana tähän iltaan se, että meidän pitää saada kolmostilanteiden määrä nousemaan siitä, mitä meillä oli harjoitusottelussa ja me saatiin nostettua niitä nyt on varsinkin tämän toisen hyvän jakson ansiosta saatiin nostettua sen 17, kun se on ollut tuolla 11-12 ja silloin kun sä pääset ton verran niin pääset kuitenkin kolmostilanteita tekemään, jos sä kuitenkin 14 näköjään kotiutusyritystä, niin se todennäköisyys kasvaa sille, että jossain vaiheessa saattaa jotain tapahtuakin. Että kyllähän tämä tuli just sellaista, niin kuin Sämpi tuossa sanoi, että vaikeita ja nihkeitä ja molemmat joukkueet tuntee kuitenkin toisensa aika hyvin ja tietää pelitapojakin ja näin poispäin. Mutta äärimmäisen tyytyväinen siitä, että peli oli nousu suhdanteinen meidän osalta ja tietenkin siitä, että saadaan voitto niin edellinen on tullut joskus helmikuun lopulla hallissa. Että niin me oli vähän vaikeampaa tuossa harjoituspelissä ja hallin lopputurnauksessakin. Että Hieno nousu joukkueelta kaiken kaikkiaan, tekemisen taso parani ja vähän jäi harmittaa se noitten ainokainen juoksu, että siinä meillä oli pienempiä kommunikaatio hämminkiä tapahtui mutta kaikki kunnia myöskin Sämpy hyvällä otolla ja Pauno onnistuneen kakkosen läpi. Hyvä lähtö, kun saadaan voitolla lähteä sarjaan. Aivan varmasti näin. No sitten otetaan noin pelaajat tuosta ja harvinnut sinänsä, molemmat on kolmas koppareita, jotka oli tänään parhaita. Mites Teemu? Itseltä tuo peli tuntuu. Jotenkin sitä mieltä äsken, että olit väärä mies ykköspalkintoon, kun kuuntelin sen juttuja tuosta. Mutta ihan mallikas ulkopelisuoritus ainakin. Joo, kyllä ei ulkopelissä mitään moitteita, mutta sisäpeli oli tosiaan aika nihkeetä molemmilla. Ja en tiedä. Niin kuin Sämpy sanoi, että perinteinen kauden avaus, että eiköhän tää tästä lähde rullaamaan taas. Näinhän se yleensä on näin ensimmäistä. Sitten kotijoukkueen parasta näin myöskin kolmoskopperina Miikka Matikka. Miltä se nyt näytti ja vielä varmaan tuttuja kavereita vastapuolella oli? No oli tietysti, että monta vuotta siellä pelannut. Mutta eipä ne pelissä ne vastustajat noin ihan samoinkin tänne. Mutta kun sen verran kuunteli tuolla, niin kyllä nämä jonkun verran tiedät paljon sä liikut siellä, kun kerrotte, että kyllä se Matikka lähtee kohta, niin kotipesään takaa tommosia kommentteja, eli tuntemusta oli varmasti. Mites tuo nihkeen lyöntipeli, niin mun mielestä tilanteita kumminkin, niin kuin Petekin kertoi, mitä tuli, niin aika hyvin rakensitte niitä, niin miltä se tuntuu, tästäkö se lähtee? No en mä tiedä, tämmösiä nämä meidän pelit varmaan tulee olemaan tällä kaudella, että jotenkin kyllähän se, että ne on tiukkoja, eikä me liikaa niitä juoksuja lyödä, ja ulkopeli oli taas hyvää, ja semmoisesta sen pitää ollakin, että hienoa, että pystyttiin voittamaan, että iso asia meidän joukkueelle. Aivan varmasti tästä päästään hyvin eteenpäin. Täällä on paikalla myöskin tuomarit, oliko aika pitkään aika lailla, niin kuin sanotaan, tuomarit kun on näkymättömiä, niin se onnistuu. Tässä lopussa vähän pikkusen jotenkin lämpesi tuo homma, mutta ei kellään kommentoitavaa varmasti. Jätetään ne toisen kertaan, Sämpi myös samaa mieltä. Kiitoksia kaikille teille, kiitos myöskin tuomarit ja kaikille oikein hyvää.